Eurokriisiä on kesän aikana hoidettu huippukokouksessa huippukokouksen perään. Poliitikot ja keskuspankki pallottelevat vastuuta toinen toisille. Miten kriisistä selvitään? Miksi meillä ylipäänsä on euro? No jos nyt oikein vedetään mutkat suoriksi, niin ensi toinen toisiaan. Jälkikäteen on helppo nähdä, että mukaan haalittiin Saksan, Ranskan ja Benelux-maiden eli kovan ytimen lisäksi reunavaltioita, joiden talous oli selvästi heikommassa jamassa. Euroon jäi myös pieni valuvika. Periaatteessa EU kieltää velkaantuneen valtion auttamisen, mutta kun Kreikan vaikeudet alkoivat, periaate lensi roskakoriin. Kreikan jälkeen apua ovat pyytäneet jo Irlanti, Portugali ja Espanjan pankit. Elinkeinoelämän valtuuskunnan johdosta keväällä eläkkeelle jäänyt Sixten Korkman pohtii eurokriisiä nyt Aalto-yliopiston leivissä. Vuosituhannen vaihteessa hän työskenteli EU:ssa talouspolitiikan huipulla. Keskusteltiin tavattoman paljon vakaus- ja kasvusopimuksesta ja talouspolitiikan koordinaatiosta yleensä, mutta juuri sitä, joka meihin sitten iski, että tavallaan purkautuu tällainen äkillinen pankkikriisi. Ei sitä mietitty. Ja se on ehkä ymmärrettävä vähän sitä taustaa vasten, että silloin kun EMU luotiin, niin ei pankkijärjestelmä ollut silloin sillä tavalla integroitunut kuin mitä sen jälkeen tapahtuu, osittain euron seurauksenakin. Mutta joka tapauksessa on sanottava, että me voimme syyttää tietysti poliitikkoja, mutta kyllä tässä nyt valmistelutyöllä ja asiantuntijoillakin on varmaan ikään kuin peiliin katsomista. Syyllisten etsinnän sijaan pitäisi keksiä tapoja pelastaa rahaliitto. Mutta miten se onnistuu ilman, että syntyy Euroopan Yhdysvallat, liittovaltio, joka rahoittaa yhteisiä tarpeitaan yhteisillä velkakirjoilla? Minusta on sanottava ei liittovaltiolle siinä mielessä, että olisi yksi yhteinen parlamentti, hallitus, kaikki tällainen, kuten myöskin ei eurobondeille. Se on totta, että me olemme joutuneet hyväksymään yhteisvastuuta tässä tilanteessa, kriisissä, kun joutuu toimimaan niin kuin tilanne edellyttää, mutta emme me nyt halua luoda jotain pysyvää tulonsiirtomekanismia. Pankkien ja valtioiden suhteelle on tehtävä jotain. Rajojen yli toimiville pankeille on säädökset tehty, mutta euroalueen laajuinen valvonta puuttuu. Valvojalla pitäisi olla oikeus määrätä vaikeuksiin joutuvan pankin kohtalosta. Ja vastuun kantaisivat pankin omistajat, eivät veronmaksajat. Mutta ehtiikö euro hajota matkalla kohti pankkiunionia? Uskon kyllä, että kaikista todennäköisintä on se, että rahaliitto jatkuu juuri siksi, että me emme halua halkaista Eurooppaa Pohjois- ja Etelä-Euroopan välille, emme halua sitä vastakkainasettelua. Ja toisaalta siitä herkästi syntyisi niin suuri katastrofi eurooppalaisessa pankkijärjestelmässä ja koko Euroopan taloudessa, että jo pelko tästä katastrofista johtaa siihen, että jos tämä voidaan puolustaa tätä järjestelmää, niin se tehdään ja se voidaan. Kenellä tässä tilanteessa oikein ovat ratkaisun avaimet? Mä sanoisin, että tällä hetkellä se on Mario Draghi. Se on Euroopan keskuspankin pääjohtaja, joka on viitoittanut tietä, joka on sanonut, että seuraava askel on se, että Italia ja Espanja nöyrtyvät ja alistuvat siihen, että heille määritellään sopeutumisohjelma. Silloin heille voidaan myöntää tukirahoitusta tuosta ERVV:stä. Sillä välin arki rullaa kutakuinkin samaan tapaan kuin ennenkin. Minusta Suomi pärjää aika hyvin. Ensinnäkin eihän meidän tilannetta pidä mustamaalata, koska euro on heikko ja tukee meidän vientiä ja korot pysyy vielä pitkään tavattoman matalina, näin ainakin uskon. Ja mitä tulee näihin vastuisiin, joiden suuruutta ei pidä dramatisoida kohtuuttomasti, niin niissähän Suomi on kuitenkin saanut määrättyä etuoikeutta itse asiassa. Kyllä vakuudet on ihan aitoa tavaraa ja pienentää Suomen vastuita suhteessa euroalueen muihin jäsenmaihin. Näin se on. Kriitikot ovat täysin eri mieltä. Markka on jo vaadittu takaisin moneen otteeseen. Konkurssikypsä Kreikka voi ajautua ulos eurosta, mutta parhaaseen 3A-ryhmään kuuluvan Suomen lähtö olisi kokonaan toinen juttu. Käytännön järjestelyjä mutkikkaampia olisivat poliittiset seuraukset. Että se olisi Suomen geopoliittisen statuksen mullistava muutos. Ja sanoisin, että viime kädessä mun argumentti tätä vastaan on se, että ei siinä ole mitään järkeä. Siksi ettei ne ongelmat kaikkoa mihinkään. Meidän ongelma ei ole se, että tässä joudutaan osallistumaan määrättyyn tukitoimenpiteisiin tai sen kaltaisiin, vaan meidän pelko on se, että rahaliitto romahtaa. Ja jos se romahtaa, niin se iskee meihin aivan samalla tavalla kuin näihin rahaliiton jäsenmaihin. Ja sama koskee ohimennen sanoa Ruotsia. Eurokriisi on jatkunut pitkään, niin Matti, mikä on juuri nyt tilanne? Eikö siellä valtiovarainministerit istu Kyproksella ja mieti IMF ja muiden kanssa, että mitä hän alkaisi seuraavaksi?
Ja heti ensimmäisenä asialistalla, että pitäisikö Kreikalle antaa vähän lisää aikaa säästöohjelmien tekoon, että kyllä se sitten siitä. Mutta toi... Ja kansa raivostuu taas. No ja syystä, monestakin syystä, mutta viime viikkoina on tullut aika paljon niin tämmöisiä helpotusta luovia tekijöitä. Eilen Jenkeissä sanottiin, että kyllä lähdetään niin tämän likviditeettiä lisäämään, eli rahahanat on auki sekä Jenkeissä että Euroopassa. Sitten Saksan perustuslakituomioistuin sanoi, että okei, voidaan perustaa tämmöinen EVM, ja Hollannissa euromyönteiset puolueet niin sai vaalivoiton. Ja nyt sitten pointtihan on se, että nyt annettiin EKP:lle mandaatti, että EKP niin rupeaa sitten valvomaan kaikkia eurooppalaisia pankkeja. Onko se fiksua, jos EKP on löysällä rahapolitiikalla aiheuttanut velkakriisin, niin nyt ne rupeaa sitten sitä suitsimaan. Ja sitten pikkunen detsku. Meillähän on jo European Banking Authority. Niin. Tämmöinenkin on perustettu Lontooseen, mutta ehkä nämä ei ole vaan hoitanut hommia. Mutta nyt tulee sitten niinku iso poliisi, EKP, ja pistää asiat järjestykseen. Mutta kerro mulle, tämä Saksan perustuslakivaliokunta sanoi, että päätti, että 190 miljardia, se käy vielä, ne maksaa, mutta ei sen enempää. Kun puhutaan tämmöisistä summista, ja Suomikin on luvannut, että hätätilassa voidaan maksaa niin ja niin monta miljardia, mutta käytännössä me ollaan maksettu joku hassu 100 miljoonaa, ei sen enempää. Eikö nämä 190 miljardia, eikö nyt tollaisia kuvitteellisia summia? Se on vähän kuin Real Madrid ostaa pelaajan 50 miljoonalla mukaan ja myy jonkun tosin 40 miljoonalla. Valtavat summat siirtyy joukkueesta joukkueeseen, mutta ne rahat ei koskaan liiku. Eikö tässä on vähän sama juttu, ja tämä rahakaan koskaan liiku? Joo, pointtihan on, että eihän EK EKP on vielä niin, sitä niin sanottua isoa pyssyä laukassukkaan, mutta nyt se, että on annettu viesti, että kyllä me ollaan täällä näin ja täältä pesee, niin se on rauhoittanut markkinat. Tässähän on niin kuin pari jenkkiekonomistia tänään oli kirjoittanut sen niin, että nyt on niin kuin, kaikki Saksan periaatteet on myyty pois, on siirrytty kohti tämmöistä niin kuin latinalaista euroa, että niin kuin en enää... Ei ole tätä tämmöistä niin kuin tiukkaa talouskuria. Ja sitten seuraava vaihe, mitä he odotti, on se, että sieltä niin kuin rupeaa tulemaan paitsi Kreikalta, niin myös Espanjalta tällaista, että eihän meidän nyt oikeasti tarvitse mitään säästöohjelmaa läpi viedä. Että tässä ollaan niin kuin vähän tämmöisessä tilanteessa, että hetken aikaa näyttää, että kyllä tämä tästä. Ja sitten niin kaikki merkit siihen suuntaan, että mennään johonkin samanlaisiin kehityksiin kuin on ollut jossain latinalaisessa Amerikassa. Niin... Lattari euro. No joo, siis näin tulkittiin. Mutta sä sanoit, että sä... Oot kiinnostunut siitä, mitä tuomioistuimissa tapahtuu. Kiinnostaako sua politiikkaa? Tämä niin kuin politiikkojen niin toilailu yhtä paljon kuin asianajajien niin fiksuus.